No niin, tosissaan tänään olisi tarkoitus lähteä Aaren miittiin. Tulin tähän tallille ekana ja jätkät tulee kohta. En vielä tiedä monelta ne tulee. 12 piti tulla, mutta tässä nyt on vähän vierähtänyt. Pitäis ainakin tossa vähän laittaa pyöriä. Mun pitäis pistää takapyörän laakeria vähän kattella ja valoja kattella. Ja sitten pitäis tehdä Emilille kilpi. Ronil pitää vähän kattella pyörää. Silvotaan öljyä kytkinkopan välistä. Ja sitten Joonakselle pitää pestä pyörä, tai Joonas pesee. Joonas on tällä hetkellä Nikon kanssa Nikolla pesemässä Niko hussee. Eiköhän tänne kohta jätkiä ilmesty. When it was me and you, every time I meet somebody new, it's like deja vu. I swear they sound the same. It's like they're on my skin. Every word they say sounds just like him, and it goes like this: we'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Ei tästä nyt enempää sitä runkkuvata nyt. Niin meidän kevään reissut oli kyllä aika saatana hyviä. Ne oli kyllä sellaisia farsseja molemmat, Tästä ettei kyllä mitään. ainoallakaan niinku kunnolla. Päästimme kertaalle silloin, mullekin puhuttiin kumia kotari levis silloin. Niin ja mulla levis kans ehkä. Niin levis. Metsi ennusti vielä kaiken. Siinä alkureissulla vielä lähtenyt. Ennenkin ruuvattu. Ammattimies. Ammattimies. Aprilia, mitä vittua tän meillä? Siis Siis tämähän on Gilera. Niin. Mikä? Siis no. Nää on näitä. Tää on tällainen sekasikia. Hinkataan vitusti. Putkikin. Putki. Kiiltääks nyt kun... Ei kiillä. Ei kyllä. Ei. Ai niin, en mä voi möläyttää tähän kun tulee heti hatekommentteja jos livauttaa. Tuleeks? Tulee. Ois ollut just sen tyyppinen vitsi, että jätän tällä kertaa sanomatta. No joo, ehkä kannattaa. No sun vitsit on vähän sitä luokkaa aina nyt. Ei tarvitse kaikille kertoa. Vittu kun mennä olla vaikea tää työnteko. Vaikea pevi. No on vähän. Vittu se on jo tiukas. Noin. Tuplaa ja tuohon nyt mulle. No. Tuli hyvä. Emil masentuu. No. Mitäs nää hommat? Siis tää tärkeimmät hommat ekana.
Mitä? No joo. Ja kuvat sieltä reiästä sillä seksikkäästi. Hyvä. Kuvaan kohta Eemilin keharointia tänne videolle. Meillä on joku kohtaus tuolla taustalla menossa. No saantaa pitää. Jumalauta. Vittu, että kiiltää kun... No ei Niin, ei voi taaskaan livauttaa. Tästä seuraavaksi niin vaihdetaan rengas Eemilille. Tässä on meidän uusi tulokas. Tällainen. Vähän rupee olemaan takanaksi loppu. Tää on tosta noin. Laitetaan vähän parempaa alle. Kuvataan vaikka joku timelapse siitä niin. Tätä puhdasta astia, missä mä saan jäähän. Ja mä saan ne takas ne samat. En oo just varma. That it will never change, and it will just stay like this. Never ending day in breaking up, and it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lay on the backseat. And the moon bright the night. Vissiin All-Nightiin menossa, mutta olla saatana kunnolla päästä ees alkuun, kun yksi kikattaa itse ihan paskaksi tonne takapenkille. Taas Mikolla sama rumba, että siellä ollaan syömässä. Joo. Ei tästä tuu mitään. Olen myös sekoita öljyllä. Onko mitään väliä me ajetaan? Mä sekoita öljyllä. Can you stop? Kuinka tankkaa? Ätty, menikö se jo täysin? 104. Pui vittu. Joo, joo. AR-kutsu. Niko, mitä mietteitä? Vittu, mitä säätämistä? +1. Mut tiedätkö, tästä mä tykkään. Tää on nätti. Tarvitsen tällaisen kanssa. Mersua. Joo. Mikä? Mersu. Itse tykkää enemmän tosta Pasilasta. Pasila. No Pasilasta tossa. Tää on kyllä nätti, jumalauta. Tuli uusi pyöräkin tosiaan BVH-kärkeen. Yamaha DT 125. Tollain peruskisana. Perus DT. Niin, perus DT. Joo, katellaan autossa sen jälkeen tai sitten tuolla... Paskamahan mulle tonne. Voi vittu! Joo, katellaan AR suorilta autossa vielä. Everything changes, you won't reply, I'ma go back to strangers. It always ends the same when it was me and you. Yksin roissa, turhan työtä lasten vaunujaan ja kulkee ilman.
Joo, tosiaan ollaan edetty tässä. Ollaan johonkin päin Tuusulaa menossa. Ollaan edetty viimeisen 10 minuutin aikana. Niin, 100 metriä. Ei kai tässä. Miittiin menossa. Joo. Don't you know I'm triple A? Come say it to my face. I've been treating you like Rose. You're spooky like a ghost. Hyppä messi, baby. Lähtää, no broke boys, baby. Ne säätää, mulla on motto, ja se menee tälleen vaan. Puu vähän, mä teen enemmän. Ota oikein, ota vasen. Fiilan kun sä tosit mua vasten. Mä voin olla yksin sun varten. Mut ota friends messi, ei olla kahden. Don't you know I'm triple A? Come say it to my face. I've been treating you like Rose. You're spooky like a ghost. Triple A. Vedetäänkö vierekkäin? Molemmat jäät penkillä. Know that I'm a man when I walk in rainy. Benjamin rubber bands all in my pocket. Pretty girl smile at me like he funny. Haven't said nothing to you yet, just stop it. Not on the list, you can't get in. This a private party for my rich friends. So we in brand new Benzes, pull up driving like it's raining. Ooh, in the morning got a flight to catch, but I can stay. It's a private jet, let me tell the pilot move things around. Ain't no situated when I touch down. Oh no, here we go, everybody know what's about to go. Okay, it's a fight broke out, but I'm untouched. If you hit this one, you will get wet. Suddenly I see you walk away. Vittu, ollaan just menossa johonkin vitun Burger-Kingiin. En mä tiedä mistä päin me ollaan. Tikkurilas. Don't you know I'm triple A? Come say it to my face. I've been treating you like Rose. You're spooky like a ghost. Triple A. My face above the water. My feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. Slowly drifting, wave after wave, wave after wave, slowly drifting, and it feels like drowning.
touch the ground and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. Slowly drifting, wave after wave, wave after wave. Slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the stream.